pistän paukut piippuja mennessä. Tarvitsen kolistella ennen sinne passipaikalle. Reppu pykälä ja mä nöyksyn. Pessään tietysti. Come on.
rikosoikeudessa oli ennen semmoinen lieventämisperuste, kun ei voinut mieltänsä malttaa, ja se kyllä tottuu tänä iltana täysin. Tämmöset. Tarjos Niina muu holli kyllä kahti, että oli pakko ottaa. Nyt se on mukava homma, kun ilta pimeänä ja autolle on matka tuonne 1,2 kilometriä, mutta olin kerran niin ennalta niin viisas, että otin pulukan mukaan, kun läksin tänne illalla. Kuusi iltaa sitä uimista piti katella ja tänne se sitten pätskähti. Just oli muuten lähdössä taas pois vaan, että jos on vielä minuutin, niin silloin tullaan. Hyvä. Loistavaa tennistä.